Täällä on Julia. Vaikka siinä on lukenkin Julia Pihkala. Ei kun Juha Pihkala. Mä olen Julia. Ja semmoista. Wow, mikä toi oli. Ai, meillä on tämmönen. Aika siisti. Mutta mä käytiin ostaa tämmönen hieno Christian minnesnukke. Suomen tuot. Mä olin Prismasta. Sieltä ostettiin myös Violet Pinkia. Näitä ei saa enempää sieltä. Koska mä ostettiin aivan kaikki. Mun mielestä nämä maksaa 6,95. Jalat taipuu kivasti. Plus, Janita antoi mulle tänään. Tai toi yksi antoi mulle yllätyksen. Nimittäin tämmösen. Au. Tää ei myös pysy pystyssä. Se on myös aika siisti. Tietysti nämä rimpuudesi paita. Ja aika hienet hiukset. Tätä takapuolella on tämmöiset kennut. Wow. Näin soi mun mielestä siinä, kun soi paketissa. Tää takapuoli on muuta kauniimpi mun mielestä. Wow. Toinen hienosti kääntyy. Christian mininukkeen en saanut taparoita, mutta ihan kiva. No mut. Moi moi. Miksi mä näytän noin rumasti mun nahavan?